Sami Rajaniemi, avausviikonloppu satu ohi, kaksi peliä, mietteet viikonlopusta. No, nyt saatiin sarja käyntiin ja nolla pistettä tästä viikonlopusta, että parannettavaa jää, mutta ei tässä mitään. Ensi viikolla jatkuu pelit, ensi viikolla on kova viikko tulossa ja treenataan alkuviikko hyvin ja loppuviikosta sitten ladataan, että tästä ei joku suunta ylöspäin. Juuri näin. Eli tiistaina lähdetään länsirannikon kiertueelle ja siinä onkin haastetta. Mitä odotuksia tulevalta viikolta? No, niin kuin sanoin, että kova viikko tulee, että kolme kovaa peliä ja sinne länsirannikolle, mutta me ollaan siellä yleensä viihdytty, niin pyritään jatkaa sitä, että parannetaan tästä, niin varmasti hyvä tulee.